Yleensä nämä on niinkö kuljettavat ihmisen kanssa. Eivät yksin tuolla. Joo, eli tässä on vitsu. Tämä vähän lihavainen purpurokoira. Mutta sitä ei oikein tiedä, että mistä ne on tullut. Istua siellä mönkiä tai kelkan päällä ja vain haukkua. Että ihan sen punainen talo. Että se on se tärkeä asia, että niinku haluaa tehdä töitä, että kyllä se sitten oppii, kun sitä on sitä motivaatiota. Joo, eli hyvää huomenta kaikille. Melojat ovat hetken päästä lähdössä vesille. Niin siellä on näitä aikaisemmin reitillä olleita. Muistatte, että siellä tulee vauhdikas jänkäläinen ynnä muuta mukavaa tälle päivälle. Ahaa, sieltä sanoo jo ensimmäinen. Avaa ja sulje rinta. Avaa. Näytä tähti siitä rinnasta. Anna sen loistaa. Avaa ja sulje. Ei saa pikkurilli eellä taakse, peukut vie pikkurilla eteen, peukku taakse. Pikkurilli eteen, peukku taakse. Pikkurillillä eteen. Toinen. Yhteen. Jumppaa, sydän, jumppaa, pumppaa. Hyvä. Еще. Отлично. Достаточно. Niin, joo. Et mieluummin, että katso se, että tämä kohditse menee niin kuin näin. Et mullakin tässä, kun se on kohollaan, niin se ei ole kauan aikaa. Joo. Ei se, kun sattuu sopiva iso kosku, se saavi, niin se lyö tuo. Ja alto. Joo. Joo. Jää johonkin nappulahiin. Mutta annoit sen vinkin, minä tuossa aamulla kävin. Tiesin jo, että menen varovasti, en hyppää pitkälle, vaan lähden tuonne vastavirtaan. Niin... Nämä huvittelupaikat. Nyt joudutaan itse meloon. Nyt alkaa työnteko. Niin. Rento. Foto. Правым веслом поработай. Правым веслом поработай. Стоп. Хватит. Hienoa, hyvin menee seiskaa. Toistaiseksi. Seiskaa. Noin 30 metriä niistä sinne tielle päin ja itse tuun sinne kohta paikalle. Pidän briefin sitten erikseen vielä.